No niin, tervetuloa pitkästä aikaa tähän suomalaisen kokkikeittiön pariin. Tätä ei ole tehty kyllä pitkään aikaa, että kuvaata ja vlogaata ja jauhetan paskaa samalla, mutta tänään tehdään tämmönen eksottinen iltapala, eli tehdään ihan vanhakunnon pyttipannu, mihin kuuluu lihapullia. Sen takia, koska tää on myös opiskelijaruoka, tää on erittäin halpa. Tehdään tästä yksi annos. Eli mitä meillä kuuluu, 470 millilitraa perunaa, 100 grammaa lihapullia ja 5 nakkia. Ja kaikki on valmista, paitsi perunat on toki itse keitetty. Mutta perunapussi maksaa 2 euroa, eli tänä ateriahinnaksi tulee noin 1,5 euroa about. Joo, siirrytään kokkaamaan. Eli ihan ensimmäisenä pilkotaan nämä kaikki nakit, lihapullat puolista ja 3 osaa ja perunat mahdollisimman pieniksi, niin tulee hyvää. Ja tämmönen ehkä vähän liian pieni paistinpannu, kun katsotaan ruoan määrää, mutta paistan nämä osissa. Eka paistan perunat, jonka jälkeen nakit ja lihapullat. Vaikka kaikista järkevin tapa olisi, että eka paistan nakit ja lihapullat, koska meiltä jää sitten rasvaa tähän pannulle niistä, niin saa perunat saa hyvin aromeita siitä. Mutta no, tehdään näin. Eli ensin leikataan kaikki ja tungetaan pannu. Katsotaan mitä käy. Ja sitten kattokaa miten hyvin sulautuu peruna. Nää on just oikein keitettyä, niin ne perunoiden kuuluu, jos haluat hyvää perunaa, niin se pitää olla semmonen, että sinne oikeasti uppoo vähän niin kuin veitsi uppoo voihin, kun voitelette. Ei semmoista, että se ei voi olla pakkassa, siis vaan meinaa sitä, että se on semmoista kädenlämpöistä. Näin. Pilkotaan perunat vielä pieneksi kuutioksi ja isketään pannulle. Tähän voi olla tämän nokaren voite valmiiksi laittaa lämmöt tulille. No niin, nyt on perunat pannulla. Maustan ei käytä ihan perus suola pippuri. Voisin joskus tehdä semmoisen TikTok-tiliin. Niin mulle tulee jotain ihme kommentteja. Mutta niiden kommenttien nimet, niitä tyypeillä on tai peruna 672 tai banaanipate 59, niin kun ne on ollut vaan sille, että joo, minäpä päätän, että minun nimi on nyt Banaanipatee 67, niin tuo TikTok on kyllä outo. Miten ne keksii tommosia? Se on niin outoja käyttäjänimiä ja itse on sellainen ihan perus kokki eli moni on jotain Banaanipatee 67 ja likainen hella alaviiva persilja 100 grammaa. Jotain tuommoisia. Ihan melkein kuulostaa TikTok-nimeltä tuo äsken. No niin, perunat on ollut hetken. Kannattaa katsoa näitä, että näin palaa liikaa. Totta kai kannattaa käännä perunat tälle seksikkästi yhdellä kädellä veivaten tälle. Näin, niin tulee hyvää perunaa. Ja siinä on myös leikatut nakit ja nääkin leikataan kohta, mutta tää on aika leppoista puuhaa. Varoitte vaan, että niinku näette, kun heiltä tätä, jotkut perunat pysyy tuolla paikalla. Niin sitten paistin lastalle tälleen, koska ne on todennäköisesti hieman ottanut palaamista, niin olkaa tarkkoja, levyä ei tarvita kutosella. Nelonen riittää ihan hyvin. Me ei haluta kärvintä, mä otan kypsyttä. Ja sen nakkeihin ette tarvii voita, koska niissä on tässä koko satsissa 105 nakkia. Tässä on 30 grammaa jo rasvaa, eli mä otin 2 ruokalusikkaa voita. Ei kyllä tarvii lisää, ne on niin paljon rasvaa sisällä. Mutta seuraavaksi pilkataan pullot. Lihapullot. Miettikää tämmönen määrä on 100 grammaa lihapullia. Aika vähän. Koulun ruokasta tulee tämän kokoisia lihapullia. Joku 30 kappaletta joskus peruskoulussa. Niin ai niitä aikoja. Ja sit totta kai lihapullot. Jonka jälkeen aletaan tunketaan vihreille tähän tämän satsin kanssa, koska vihreät. Kannattaa äänestää muuten vihreät. Tänään oli just kuntavaalit tai joku lähipäivä. Kaikki on ainakin vihreissä, niin vihreitä suosittelen. Kattikaa miten rutuissa nää sukat on. Huomaa, että jollakin on ollut kiirettä näillä, että sukat jalka, mutta peruskurkku. Näin. Tuommoinen viipale. Ja sama juttu näissä. Näitä pitää oikeasti ympäri ämpäri sekoitella, joka alle minuutin välein, koska muuten se palaa kiinni hyvin nopeasti, kun meillä on lämpötila nyt pelko nelosella. Kun se on lämmennyt niin paljon, niin laitaisin kakkoselle itse asiassa. Ja pyöritellen, kattokaa nyt, tuolla on jäänyt pari lihaa täysin palaamaan jostain syystä.
Niin kannattaa olla tarkka noita ituu, koska ne maistuu pahalta. Siellä lensnakki on ympät kokin kädet, niin ei tunne mitään kuumutta, niin se ei haittaa. Nyt se laistetaan kurkku. Ja koska me ollaan opiskelijabudjetilla, niin valitettavasti ei voida ottaa enempää kurkkua kuin tuo pieni vaipale, koska kasvikset ja no aika kalliita verrattuna, mitä saatte lihaa ostettua esimerkiksi kaupasta tämmöstä valmisruokaa. Jos ajatellaan, että yksi kurkkukin maksaa kaupassa 2 euroa. Ja siitä ei hirveä muuta ateriaa syödä, mutta tämän tuon verran perunaa maksaa alle kiloon Lidlissä. Tai nyt taitaa Lidlissä olla kyllä euron per kilo. Eli kuitenkin 50 senttiä, kurkku on ehkä 20 senttiä. Nää maksaa ees vieruman 50 senttiä. Tästä on hyvä lähteä. Nyt näyttää ateria aika lailla valmiita. Onko tämän nakit vielä tuonne ja näin. Koristellaan sitä vähän. Elikkä näin tarjolla on ateria pöytään. Ole hyvä. Ja sitten tottakai meidän ateriamme kruunaa. Kaikista halvin tomaattiketsuppi. Tämä maksaa 30 senttiä vai 40 senttiä. On muuten halpaa kuin heinä, vaikka heinä ei varmaan mitään halpaa ole. Vähän niinku helppo kuin heinänteko, mutta ei se heinänteko on varmaan helppoa, kun lähdetään miettimään, miten sitä heinää saa tehdä niihin paaleihin. Niin ei ennen vanha mitään koneita käytty, niin käsiin vaan laitan paaliin. Niin. En kyllä tiedä, miten tuo toimii, vaan meneekö se sille, mutta tomaattiketsuppi, K-menu. Tämä on kaikista hirveintä paskaa, mitä kaupassa, mutta se on halpaa. Vaikka oikeasti tämmöinen hyvä ketsuppipullo, 1,5 kiloa, niin kuin kiloa. Maksu varmaan 3-4 euroa, mutta tää sitä halppisketsuppia, niin kyllä muuten 3 euroa jää yli. Mä saatan sitä kuukauden lopussa 3 kaljaa lisää. Mä eikö se ole parempi, niin on parempi huonomman ketsuppi, mutta saat 3 kaljaa, niin sehän on hyvä diili, ainakin minun korvan kuulossa, mutta joku saattaa olla sitä mieltä, että no minä en juo kaljaa, no kannattaisiko alkaa juomaan kaljaa. Kalja on hyvää, se on terveellistä. Se on elämän eliksiiri aika monelle. Se on opiskelijaystävällinen. Niitä kaljatölkkiä voi kerätä, niillä voi saada lisää kaljaa. Juot 10 kaljatölkkiä, saat euro 50, voit ostaa uuden kaljatölkin, niin se on sun, että vähän niin kuin joku kuponki, että osta 10, saat yhden yli ilmaiseksi kaupan päälle, niin minusta se kuulostaa tosi hyvältä, että kaljaa kannattaa juoda. Se on elämä. Se aina silloin tällöin. Joten, arvoisat naiset ja herrat, minä halusin esitellä teille ruokajuoman, ja se on Sandels. Sillä pysyy pyttipannu tielle ja kaikki. Voisimme ottaa myös kyllä veitsin tähän ateriaan, että pikku hetki. Ei tarvinnut etsiä sitä, kun se vaan löytyi. No, on mulla näköjään tämmönen taikakyky, että voin taikaa tommosia veitsiä, niin ei siinä. Nyt aletaan nauttimaan ateria, katsotaan lopputulos sitten. Oliko hyvä vai huono? Ja näin voimme todeta, että kyllä tää pyttipannu on ihan 5/5. Ihan täydellistä settiä. Tää ei muuta kuin testailemaan ja nauttimaan. Ja tää on niin hyvä, että ajasnautuksen saa. Ja vielä opiskelijan ruokaa, niin ottakaa ihmisen mallia. Palataan.